Hei vaan kaikille ja tervetuloa seurailemaan tätä Kasvata kannustajaluentoa tänään. Mä oon Kaisa Lumijärvi ja koulutukseltani mä oon psykologi ja psykoterapeutti ja tällä hetkenä toimin projektipäällikkönä Ensi- ja Turvakotien liitossa. Työskentelen siellä Kannusta minut vahvaksi -hankkeessa, jossa me tuetaan lasten turvallisia kasvuolosuhteita muun muassa tukemalla vanhemmuutta. Tänään luennon sisältöönä mä oon ajatellut kertoa teille ensin ihan yleisesti, että mitä kaikkea lapsi tarvitsee hyvään kasvuunsa ja kehitykseensä. Ja sitten käydään hieman läpi, mitä niissä tilanteissa oikein tapahtuu, kun meillä vanhempina tulee niitä haastavia ja hankalia tunteita, mitä lapset herättää ja mitä meidän keho reagoi ja miten meidän mieli reagoi ja minkälaisia keinoja meillä voisi olla, että me selviydytään niistä tilanteista niin, että lapsi myös kokee olonsa turvallisena. Ja sitten lopuksi mä kerron teille kannustavasta vuorovaikutuksesta ja minkälaisia asioita ja elementtejä kannustavaan vuorovaikutukseen on yleensä liittyy. Eli mä vaihdan nyt tia ja lähden liikkeelle. Eli kaikki lapsen kasvussa ja kehityksessä hän lähtee ihan sieltä perustarpeista. Eli kaikilla lapsilla on perustarve kokea olonsa turvalliseksi, joka syntyy siitä, että lapsen tarpeisiin vastataan ja ne tyydytetään lapsen kannalta ennustettavaksi. Eli se hoito ja huolenpito tapahtuu samankaltaisena ja samanlaisena päivästä ja viikosta toiseen. Ja lapsella on myös perustarve tietysti saada sitä hoivaa ja huolenpitoa ja sitä kaikki kokea itsensä rakastetuksi. Eli just se kosketus ja katse ja se, miten vanhempi katsoo lasta, niin muokkaa sitä lapsen kokemusta omasta itsestään. Lapsella on myös tarve toteuttaa itseään omien vahvuuksiensa ja ikätasonsa ja kehityksensä mukaisesti. Eli tehdä niitä asioita, joita siihen hänen silloiseenkin ikäkauteensa kuuluu. Lapsilla on myös tarve liittyä toisiin ihmisiin ja olla vuorovaikutuksessa toisten ihmisten kanssa. Eli se, että lapsella on niitä ihmissuhteita, toverisuhteita, sukulaisia, ystäviä siinä ympärillä. Ja myös lapsella on tarve kokea arvostusta ja kannustusta, turvallisia selkeitä rajoja. Ja myös se semmoinen oikeudenmukaisuuden kokemus on hyvin tärkeä lapselle. Se, että esimerkiksi perheessä sisaruksilla on samanlaiset säännöt ja oikeudet ja velvollisuudet. Ja ehkä yksi semmoinen tosi keskeinen asia lapsen kannalta on se, että hän saa kokea iloa, että hän saa kokea ja jakaa iloa nimenomaan yhdessä vanhempiensa kanssa. Eli jotenkin se semmoinen, että lapsi voisi kasvaa ympäristössä, jossa hän tulee kokonaisvaltaisesti nähdyksi, kuulluksi ja kohdatuksi. Mennään eteenpäin. Ja sitten vähän haluaisin kertoa teille minä-käsityksestä. Eli minä-käsitys on jotain sellaista, että lapsi kokee, että millainen minä olen. Ja sehän muotoutuu siinä, miten lapsen kanssa ollaan. Eli jos vanhemmat yleensä esimerkiksi pitkästyy lasten seurassa, se, että he ei oikein jaksa viettää sitä aikaa, keskustella, leikkiä, pelata, niin lapselle muodostuu käsitys, että hän on ikävystyttävä. Sitten jos se kodin ilmapiiri ja vuorovaikutus lapsen kanssa on sen tyyppinen, että vanhemmat on toistuvasti lapsille vihaisia siitä, mitä lapsi tekee tai jättää tekemättä, niin lapsen minäkäsitys muotoutuu sen tyyppisesti, että hän kokee olevansa paha tai jollain tapaa riittämätön. Ja sitten taas perheessä, jossa lapsi jää ilman vuorovaikutusta, eli häntä ei oikein huomata siellä, ja hän on tällainen näkymätön lapsi, niin lapselle yleensä muodostuu minäkäsitykseksi tämmöinen olettamus, että hän on ei-rakastettava. Eli kaiken lapsen kasvun ja kehityksen semmoisena ihan perustavana kulmakivenä voidaan ajatella, on terve itsetunto.
Eli se terve itsetunto on jotain sellaista, että et voi kokea olevansa hyvä ja arvokas ihan omana itsenään. Ei niiden tekemisien ja suorittamisen takia, vaan ihan siinä, että vaan on sellainen kuin on. Ja itsetuntohan niin kuin käsitteenä on sen tyyppinen, että se vaihtelee lapsen kasvun ja kehityksen myötä. Eli lapsella on ikäkausia, jolloin siihen kuuluu se, että itsetunto on matala. Matala ja sitten lapsella on myös sellaisia ikäkausia, että lapsi kokee olevansa kaikessa hyvä ja mahtava ja pärjäävä ja niin kuin maailman keskipiste. Eli siinä itsetunnossa on semmoista vaihtelevuutta. Ja sitten myös siihen kuuluu se, että terveellä tapaa lapsi voi kokea olevansa joissakin asioissa hyvä ja joissakin asioissa sitten vähän vähemmän hyvä. Ja se tietysti, mikä sitä itsetuntoa parantaa, niin on se semmoinen turvallisuuden kokemus, mikä lapsella on. Eli maailma on lapsen kannalta ennakoitava ja lapsi myös kokee sen ympäristön sillä tavoin turvalliseksi, että hän voi siihen omaan perheeseensä tuoda kaikenlaisia tunteita, nimenomaan niitä hankalia tunteita, kuten raivoa, pettymystä ja surkeutta. Ja kokonaisvaltaisesti sitä lapsen itsetuntoa rakentaa se rakastettuna olemisen kokemus, lapsen onnistumiset ja se, että hän saa hyvää palautetta siitä silloin, kun hän toimii hyvin ja onnistuu. Ja sitten taas toisaalta sitä itsetuntoa alentaa ne sellaiset menetykset, mitä lapsi kokee, tai jos lapsen siinä suoriutumisessa on paljon epäonnistumista ja sitä kautta paljon häpeän kokemusta. Jos mietitään hyvää itsetuntoa, niin siihen kuuluu aina myös niin meillä aikuisilla kuin lapsilla se, että me pystytään iloitsemaan myös läheisten saavutuksista. Eli se läheisen ystävän puolison lapsen onnistuminen ei ole pois siitä meidän omasta onnistumisesta. Vaihdetaan dia ja minusta on nyt tärkeää vähän myös puhua häpeästä, kun puhun itsetunnosta. Eli itsetunnon pahin vihollinenhan on häpeä ja häpeän kokemus. Se on semmoinen tunne ja kokemisen tapa, joka kuuluu perustavanlaatuisesti ihmisyyteen. Ja jos ajatellaan lasta, niin lapsihan kokee aina lieväasteisesti häpeää silloin, kun häntä torutaan. Eli lapsella ei ole kykyä vielä ennen kouluikää erotella sitä, että hän tekee väärin tai hän on vääränlainen. Eli ennen kouluikää koettu tämmöinen moittiminen tai toruminen synnyttää lapsella aina häpeäreaktion. Ja se on semmoinen reaktio, jossa meidän parasympaattinen hermosto reagoi hyvin voimakkaasti. Ja meillä ei ole niin kuin yksilöinä minkäänlaisia keinoja vaikuttaa tähän hermostolliseen reaktioon esimerkiksi ajattelun kautta. Ja tässä häpeän kokemuksessa yleensä hän ihmiset kertoo, että se on jotain sellaista, että haluaisi ihan kuin kadota maan alle. Eli olo on jotenkin ihan tyhjä ja valahtanut. Ja se häpeä hän saa sitten tuntemaan itsensä pahaksi ja arvottomaksi, ja yleensä lapsi vetäytyy silloin vuorovaikutuksesta. Ja häpeä on hyvä aina erottaa syyllisyyden kokemuksesta, koska syyllisyys on taas kokemus siitä, että tekee väärin, jolloin sille syyllisyydelle ja syyllisyyden tunteelle voi tehdä jotain. Ja esimerkiksi vanhemmillahan syyllisyyden tunne on toisaalta ihan hyvä tunne, eli se saa meidät vanhemmat muuttamaan ja korjaamaan sitä omaa käyttäytymistä. Mutta häpeä sen sijaan on semmoista lamaannuttavaa ja sitä tervettä itsetuntoa murtavaa. Eli tässä ehkä kertauksena vielä, niin häpeä vireää aina lapsissa, jos vanhemmat ilmaisee vihaa ja kiukkua ja ehkä kieltävät, epäävät sitä rakkauttaan, eli sillä tavoin, että mä en tykkää susta, kun sä oot tollanen, tai mä en tykkää susta, kun sä käyttäydyt näin, tai sitten, että uhataan jatkuvasti niillä rangaistuksilla, että mä menetän sut, tai ehkä pahin on se, että uhataan sitten yksin jättämisellä ja hylkäämisellä lapselle. Sitten mä vaihdan diaa, mennään tuohon 7-diaan ja seuraavaksi mä oon tähän vähän koonnut semmoisia asioita, että mitä riittävän hyvään
vanhemmuuteen tarvitaan. Eli riittävän hyvä vanhemmuushan koostuu aina turvallisuudesta, ennustettavuudesta, jatkuvuudesta ja vastuullisuudesta sen lapsen elämän kannalta. Ja sehän edellyttää vanhemmalta kykyä asettaa toisen ihmisen, eli se lapsen hyvä oman hyvän edelle. Ja se tarkoittaa myös vanhemmalle sitä, että vanhemman pitäisi kyetä sietää toisen riippuvuutta ja tarvitsevuutta, koska pienet lapsethan on hyvin tarvitsevia ja he pärjää ilman vanhempia tässä maailmassa ja elämässä. Ja myös riittävän hyvä vanhemmuus edellyttää sitä, että vanhemmalla olisi kyky luopua omasta välittömästä mielihyvän tavoittelusta. Eli se tarkoittaa monesti käytännössä ihan sitä, että pienelle lapselle annetaan se ruoka ennen kuin vanhempi itse syö ja vanhempi joutuu myös niitä omia tarpeitaan esimerkiksi lähtee jonnekin omille asioille viivästyttämään, että jos lapsi kaipaa siinä sitä hoitoa ja vanhemman läsnäoloa. Ja joskus sanotaan sitten, että se hyvään vanhemmuuteen liittyvä kyky, niin se saattaa joskus olla myös ihan sitä luopumista omasta ruumiista ja sitä sellaista toisille omistautumista. Että varsinkin ehkä äidit, jotka imettää lapsia, niin voi aika konkreettisesti kokea sen, että siitä omasta kehosta tuleekin semmoinen paikka lapselle, joka sitten mahdollistaa sen lapsen kehityksen ja ravinnon saannin ja kasvun. Ja myös joskus on lapsia, jotka tarvitsevat tosi paljon sitä sylissä pitämistä ja sylissä olemista, niin mä ajattelen, että se on myös jollain tapaa sitä oman kehon antamista sen oman lapsen käyttöön. Sitten ehkä niitä vanhemman tehtäviä on myös se, että vanhempi on sitoutunut siihen lapseensa. Eli vanhemmuus on semmoinen pitkä matka sieltä jo ehkä raskauden suunnittelusta lapsen aikuisikään. Ja monestihan sanotaan, että se vanhemmuus ei oikeastaan pääty koskaan, vaikka lapset olisivat jo täysi-ikäisiä. Eli vanhempi sitoutuu vanhemmuudestaan huolehtimaan lapsen hoidosta ja lapsen todellisista tarpeista. Ja se, että vanhempi sitoutuu olemaan tunnetasolla ja konkreettisesti lapsen saatavilla. Ja yksi tärkeä asia on myös, että vanhempi sitoutuu huolehtimaan omasta itsestään ja myös hakee apua itselleen ja lapselleen, kun sitä tarvitaan. Ja yksi keskeinen asia vanhemmuudessa on myös se, että vanhempi sitoutuu siihen lapsen tarpeiden tyydyttämiseen. Eli vanhempi tarjoaa lapselle riittävän terveellistä ravintoa sopivassa määrin ja sopivilla frekvensseillä. Myös se, että vanhempi tarjoaa lapselle mahdollisuuden lepoon, että lapsella on riittävän pitkä yöuni ja myös niitä taukoja siinä päivän touhuja ja leikin keskellä, riippuen tietysti ihan siitä lapsen iästä. Sitten myös sitä, että vanhempi sitoutuu siihen, että lapsella on tarve niihin omiin ihmissuhteisiin. Eli lapselle ei ole koskaan hyvästä se, että hänellä on niin kuin ainoastaan ne vanhemmat ihmissuhteina, että lapset oppii todella paljon toisilta ihmisiltä ja sellaiset erilaiset tavat olla erilaisissa ihmissuhteissa luo sitä kokemusta sitten elämässä eteenpäin, että maailmassa voi pärjätä monella eri tavalla ja maailmassa on olemassa ihmisiä, jotka on turvallisia ja hyviä ja luotettavia, ja heidän apuunsa voi jatkossakin turvautua. Ja myös yksi tärkeä on se, että vanhemmat mahdollistaa lapselle sen oikeuden koulutukseen, oppimiseen ja ihan konkreettisesti siihen koulun käyntiin huolehtien siitä, että lapsi käy koulua. Sitten tietysti vanhemman tulee aina huolehtia lapsen turvallisuudesta, ihan konkreettisesti ja sitten myös psyykkisesti. Ja monestihan tähän turvallisuuteen liittyy se, että vanhempi asettaa lapselleen sopivia rajoja ja rajoituksia. Ja näiden rajojen ja rajoitustenhan on tarkoitus suojata sitä lasta, että lapsi ei vahingoitu ja että lapsi
jotenkin pystyy kasvamaan ja kehittymään eteenpäin. Ja sitten tietysti vanhemman on hyvä opettaa lapselleen erilaisia selviytymiskeinoja hankalissa tilanteissa ja pulmissa. Ja turvallisuuden tunne on sillä tavoin tosi tärkeä tunne lapselle, eli meidän kenenkään aivothan ei toimi kunnolla, jos me emme koe olevamme turvassa. Eli lapsen oppimiselle on aivan välttämätöntä se, että hänellä on semmoinen hyväksytty ja turvallinen olo. Eli lapsi voi jotenkin rauhassa keskittyä tutkimaan sitä omaa ympäristöään ja tarkkailla sitä ympäristöä omien kiinnostustensa ja kykyjensä mukaisesti. Ja tietysti mitä pienemmästä lapsesta on kyse, niin se lapsen turvallisuuden tunne saattaa sortua aika heikos nopeastikin. Eli vanhemman tehtävä on myös aina rakentaa lapselle se turvallisuuden tunne yhä uudelleen ja uudelleen. Eli pienillä lapsillahan se saattaa konkreettisesti tarkoittaa ihan sitä, että lapsi lähtee leikkimään siellä leikkipuistossa ja leikkipuistoon saattaa tulla joku vieras aikuinen, jota lapsi ei tunne ja hän palaa sitten sen oman turvattomuuden tunteensa kanssa sinne oman vanhempansa luokse ja tankkaa siellä, jotta hän uudelleen sitten rohkenee lähteä niihin leikkeihin ja touhuihinsa mukaan. No, nyt ollaan menossa tuossa diassa 11 ja mä käyn vähän läpi, että mikä sitten on niin kuin suoranaisesti todettu olevan vahingollista vuorovaikutuksessa. Eli meillä kaikillahan on taipumus siihen, kun tilanteet on hankalia ja asiat on hankalia, niin me ikään kuin toimitaan vähän automaattivaihteella. Eli aina ei reagoida ihan sillä tavoin, kun myöhemmin ajateltuna saatettaisiin miettiä, että olisi ollut hyvä toimia. Eli kun lapsen kanssa syntyy niitä hankalia tilanteita, niin mehän yleensä turvaudutaan sellaisiin kasvatustekniikoihin, jotka perustuu siihen sellaisten rangaistusten antamiseen ja seuraamuksiin. Eli ne on ehkä näitä tämmöisiä uhkaamisia, kiristyksiä, lahjontoja, mitä me vanhempana monesti tehdään. Mutta sitten myös vanhemmuudessa hetkittäin saatetaan sortua ihan fyysisen väkivaltaan. Esimerkiksi saatetaan läimiä lyödä lasta tai käsitellä lasta kovakouraisesti. Esimerkiksi pukemistilanteet on tämän tyyppisiä. Tai sitten ihan pakottaa lasta tekemään jotain, kun hän kieltäytyy. Et esimerkiksi tämmöiset ruokailutilanteet taaperoikäisten kanssa on tämän tyyppisiä. Ja sitten myös saatetaan sortua käyttää sitä henkistä väkivaltaa, joka on esimerkiksi lapsen haukkumista, pelottelua, syyllistämistä, rakkauden epäämistä tai yksin jättämistä. Ja me tiedetään, nykytutkimus tietää, että sekä fyysinen väkivalta niin kuin henkinen väkivalta, että ne on molemmat haitallisia lapsen kehitykselle, että ne saattaa niin kuin siinä tilanteessa saada lasta käyttäytymään vanhemman haluamalla tavalla, mutta pitkällä aikavälillä ne jättää aina sen, että yleensä lapsen uhmakkuus lisääntyy ja lapsen aggressiivisuus lisääntyy. Ja se ehkä mikä siinä on kaikkein surullisinta, että lapsi etääntyy silloin vanhemmastaan ja siitä suhteesta oman äitinsä tai isänsä tai hoitajansa kanssa. Ja tämä ei tarkoita sitä, että rajoja ei pitäisi laittaa ja että vanhemman ei pitäisi olla luja, mutta et silloin jos se vanhemmuus on semmoista pettymyksen täyteistä ja siihen vuorovaikutukseen sisältyy paljon jos näitä edellä mainitsemiani elementtejä, niin tämmöinen kasvuympäristö on aina sitten riski lapselle. Sitten käydään vähän läpi sitä, että mitä meissä oikein tapahtuu silloin, kun me suututaan. Eli tulee joku tilanne, lapsi toimii meidän mielestä väärin aivan käsittämättömällä, ärsyttävällä tavalla. Niin mitä silloin oikein tapahtuu, kun se suuttumis iskee? Eli kaikenlaisissa kriisitilanteissahan meidän aivojen toimintatilat muuttuu. Ja meidän aivot menee automaattisesti semmoiseen taistele tai pakene olotilaan. Ja tämmöistä olotilaahan aina hallitsee hyvin voimakkaat tunteet, jotka antaa voimaa ja päättäväisyyttä.
Mutta tämmöisessä tilanteessa niin se tunne, mikä siihen yleensä sisältyy, niin se on joko pelkoa tai raivoa tai kauhua tai vihaa. Ja sitten jos meillä vanhemmilla on itsellä taustalla sellaisia kokemuksia, jotka on ollut aika voimakkaita ja haitallisia, puhutaan niin sanotuista traumaattisista kokemuksista, niin nämä tämmöiset taustalla olevat työstämättömät kokemukset altistaa sitä meidän aivojen hälytystilan siirtymistä. Eli aivoihin jää ikään kuin tämmöisiä mustia aukkoja, jotka vetää ihmisen käyttäytymään aika hallitsemattomasti. Ja silloin niin kuin nämä meidän käyttäytymismallit saattaa olla aika suhteettoman voimakkaita reaktioita tässä ja nyt tilanteissa. Eli välttämättä se tilanne, mitä tapahtuu tässä ja nyt, ei vaatisi niin voimakasta reaktiota, mutta se siellä takana oleva hälytystila saa meidät ikään kuin käyttäytymään paljon voimakkaammin kuin siihen tilanteen sopisi. Ja me tiedetään, että vanhemman voimakas väsymystila tai esimerkiksi päihteet, erilaiset sairaudet, elämän kriisit altistaa aina tämmöisille hälytystiloille. Ja tämmöisessä aivojen hälytystilassa aivojen monet muut toiminnot, kuten esimerkiksi semmoinen moraali, empatiakyky, looginen päättelykyky ja järkiperäinen ajattelu aina kytkeytyy pois. Eli me ei oikein pystytä säätelemään itse sitä meidän käyttäytymistä. Ja tämmöiset hälytystilathan syntyy helposti, kun lapsen käyttäytyminen nostattaa niitä voimakkaita tunteita. Ja ne voimakkaat tunteethan liittyy monesti siihen myös, että vanhempi kokee, että hän ei hallitse lastaan, hän ei ole riittävän hyvä vanhempana. Että vanhempi ehkä kokee jonkunlaista turhautumista tai pettymystä myös siihen omaan vanhemmuuteensa ja siihen omaan lapseensa. Näissä tilanteissa niin vanhemmat saattaa taantua sinne lapsen tasolle ja se vanhemman käyttäytyminen saattaa olla hyvinkin impulsiivista ja arvaamatonta lapsen kannalta. Ja lapsella on silloin vanhemman suuttuessa hyvin turvaton olo. Ja se, miksi aikuisen hallitsematon suuttumis on vaarallisempaa kuin lapsen suuttuminen, niin vanhemman suuttuminenhan saa aikaan suurempaa vahinkoa ihan jo sillä, että vanhemmat on voimakkaampia ja vanhemmat on niitä auktoriteetteja lapselleen. Ja myös se, että sitä kautta nämä tämmöiset käyttäytymismallit siirtyy sukupolvelta toiselle, eli lapsethan ottaa mallia meistä vanhemmista. He ottaa mallia niistä keinoista, miten he sitten tulevaisuudessa tulee itse käyttämään toimiessaan muiden ihmisten kanssa. Ja semmoisia ihan semmoisia faktalukuja, niin tiedetään, että esimerkiksi vanhemmat, jotka on siellä omassa lapsuudessaan kokeneet kuritusväkivaltaa, eli heitä on kasvatettu niin, että siinä kasvatuksessa on ollut fyysistä tai henkistä väkivaltaa, niin tällaiset vanhemmat, lähes puolet käyttää sitten näitä samantyyppisiä menetelmiä omien lastensa kanssa. Ja sitten kun on tutkittu esimerkiksi väkivaltarikollisia ja omaisuusrikollisia, niin heidän taustalla on paljon sitä omasta lapsuudessa koettua väkivaltaa. Eli sillä tavoin niin kun sillä on merkitystä, että me vanhempina jotenkin päästään kiinni siitä, että miten meitä on kasvatettu ja minkälaista vanhemmuutta me halutaan sit edustaa meidän omille lapsillemme. No sitten tässä dias 15 käyn vähän läpi sitä, että mitä sitten oikein olisi hyvä tehdä, kun hermot meinaa mennä. Miten käytännössä saisi apua siihen kuormittavaan arkeen? Eli yksi tärkeä asiahan on ihan semmoinen arjen ennakointi. Eli se, että arjessa on rutiineja, siellä on sääntöjä, toistuvia tapoja, rytmejä, miten lasten kanssa toimitaan, jolloin lapsikin oppii ennakoimaan asioita ja lapselle rakentuu semmoisia sisäistyneitä malleja, miten elämää eletään ja miten arkea eletään.
Yksi keskeinen asia on tietysti se johdonmukaisuus, eli mikä tässä meidän perheessä on sallittu ja mikä ei. Ja yleensä silloin, kun sitten semmoisia jo leikki-ikäisiä lapsia voi ottaa mukaan, niin pohtimaan niitä perheen sääntöjä yhdessä. Eli ne semmoiset yhdessä pohditut, mietityt säännöt luovat turvaa, ja yleensä kun ne myös perustellaan lapselle, että miksi meidän perheessä toimitaan näin, niin ne on semmoisia oikein hyviä asioita, jotka yleensä helpottaa sitä perheen arkea. Sitten myös se, että perheessä keskustellaan siitä, että mitkä on lasten ja mitkä on aikuisten velvollisuuksia, mitkä on niitä oikeuksia. Eli jotenkin ne asiat ja sopimukset on puhuttu auki. Sitten yksi tosi tärkeä ja keskeinen asia on myös se, että miten me vanhempina halutaan nähdä meidän lapsemme. Eli miten me tulkitaan sitä lapsen hankalaa käyttäytymistä. Ajatellaan me jotenkin niin, että se lapsi haluaa mulle pahaa, kun se käyttäytyy noin, tai se lapsi haluaa kiusata mua, kun se käyttäytyy noin, vai voitaisiinko me ajatella, että sen lapsen hankalan käyttäytymisen takana on lapsen ihan perustarve esimerkiksi levätä, saada ravintoa tai hakea sitä syliä ja lohtua esimerkiksi pitkän päivähoitopäivän jälkeen. Eli kaiken kaikkiaanhan niin pienellä lapsella on aina semmoinen kehityssuunta kohti hyvää ja tahto hyvään. Eli pieni lapsi ei tahdo pahaa eikä vahingoittaa. Eli se jotenkin se lapsen myönteinen tulkinnan tekeminen siitä, mitä lapsina arjessa touhua, niin helpottaa myös paljon sitä vanhempaa. Ja sitten tietysti, että me jotenkin pysähdyttäisiin myös kasvattajana miettimään sitä meidän omaa elämänhistoriaa ja sitä, että minkälaista hoivaa ja katsetta ja kosketusta me on saatu osaksemme. Ja jos me tunnistetaan niitä sellaisia kipeitä kohtia, johon on sisältynyt semmoisia hankalia asioita, niin me pysähdyttäisiin jotenkin tietoisesti miettimään niitä asioita ja tarvittaessa sitten haettaisiin ihan ammattilaisilta siihen apua. Et esimerkiksi neuvolassa oma terveydenhoitaja on tämmöinen hyvä taso, jossa voi avata näitä asioita ja lähteä sitä kautta liikkeelle. Ja myös tietysti ihan semmoiset läheiset ystävät, perheenjäsenet ja puolisot on tärkeitä keskustelukumppaneita, kun mietitään sitä sellaista, että minkälainen vanhempi minä itse haluan olla ja lähtee sitä asiaa työstämään. Ja sitten tietysti kun me vanhemmat, jos me ollaan hyvinvoivia ja jaksavia, niin silloin meillä on voimavaroja myös kestää sitä arjen haastavuutta ja kuormittavuutta paljon paremmin. Eli se myös, että meillä vanhemmilla on riittävästi sitä lepoa ja terveellistä ravintoa ja myös muita asioita elämässä kuin pelkästään se vanhemmuus. No sitten tässä dias 16 käydään ihan läpi, että sitten kun siinä on se konkreettinen tilanne päällä, eli ajatellaan vaikka, että lapsi on ottanut ne väriliidut, hän on ollut värittämässä jotain kuvaa siellä pöydän ääressä ja vanhempana meet laittaa ruokaa ja löydätkin sitten lapsen piirtelemässä sinne seinälle ehkä uusiin tapetteihin väriliiduilla, niin tärkeintähän on se aina, että jotenkin pystyisi rauhoittamaan oman itsensä ennen kuin lähtee toimimaan. Ja kaikkein tärkeintähän on se, että pystyy tunnistamaan sen oman suuttumuksensa ja miten sitä suuttumusta voi sitten rauhoittaa on se, että ihan hengittelee rauhassa muutaman kerran rauhassa nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Eli se hengittäminen on oikeastaan ainoa keino, miten me voidaan vaikuttaa meidän siihen hermostoon ja sitä kautta rauhoittaa ihan sitä meidän fysiologista tilaa. Sitten se, että me keskitytään jotenkin siihen, että me ei lähdetä mukaan siihen lapsen hankalaan tunteeseen ja kiukutteluun, koska lapsi ei pysty rauhoittumaan, jos vanhempi ei ole rauhallinen. Sitten myös se, että
me voitaisiin sietää sitä lapsen hankalaa tunnetta. Eli antaa sen tunteen tulla, yrittämättä ehkä vaimentaa sitä tai ratkaista sitä silloin, kun se tunnetila on päällä. Ja myös se, että me ei jotenkaan nujerrettaisi sitä lapsen tunnetta, vaan nähtäisi, että se tunne voi olla myös arvokas tunne ja se kertoo siitä lapsen olotilasta. Ja sitten jos lapsi meinaa vahingoittaa itseään tai muita, niin silloin lapsi on hyvä ottaa syliin, eli estää esimerkiksi lasta lyömästä tai potkimasta vaan ja tarjota lapselle ikään kuin se turva olla siinä sylissä ja puskea niitä hankalia tunteita ulos. Ja sitten kun lapsi alkaa rauhoittua, niin on hyvä aina kerrata, että kaikenlainen lyöminen, potkiminen, pureminen on kiellettyä ja on väärin. Eli satuttaminen on väärin ja niin ei tule tehdä. Ja silloin yleensä, kun arjessa tulee näitä konfliktitilanteita lasten kanssa ja niitähän ei voi välttää, niin yksi ehkä semmoinen keskeinen asia on se, että kun tämmöinen tilanne on tullut, niin se semmoinen vuorovaikutuksen korjaaminen on aina vanhemman vastuulla. Eli vanhempi voi palata siihen tilanteeseen ja sanoa, että meillä oli äsken hankala tilanne ja sä olit kiihtynyt ja mä olin kiihtynyt, mutta että kaikki on okei ja mä tykkään susta edelleen ja jatketaan tätä arkea ja elämää yhdessä eteenpäin. No sitten tässä luennon lopuksi mä käyn vähän tällaisia kannustavan vuorovaikutuksen elementtejä läpi. Eli se, missä lapsi aina kasvaa, niin lapsihan kasvaa siinä vanhemman ja lapsen välisessä suhteessa, joka on aina vastavuoroinen ihmissuhde. Ja vanhempihan on aina vastuussa sen suhteen ja vuorovaikutuksen laadusta. Eli lapsella ei voi koskaan olla vastuu siitä, että minkälainen se vuorovaikutus vanhemman ja lapsen välillä on. Ja on niin kuin ajateltu, että vanhemman on jotenkin viisaampaa kävellä siellä lasten rinnalla kuin seisoa heidän yläpuolellaan, joka tarkoittaa sitä, että se sellainen ainoastaan niin kuin vanhemmuus, joka perustuu jonkinlaisiin auktoriteetteihin tai ylempänä olemiseen, että ajatellaan, että lapsi ei ole jotenkin kykenevä tai kykenevä ilmaisemaan mielipiteitään tai asioitaan, niin se ei ole semmoinen niin kuin lapsen hyvää kasvua kannustava tapa olla, vaan se, että me vanhempina asetutaan siihen lastemme rinnalle elämään sitä arkea ja kuulemaan heidän tunteitaan ja aloitteitaan ja ajatuksiaan, niin on viisasta. Ja se kokemus, se, miten lapselle välittyy se kokemus, että vanhempi on häntä varten, niin sehän on ne katseet ja äänensävyt ja koskettamisen tavat, mitä me lapselle viestitään, kun lapsi elää sitä arkea meidän kanssa. Ja se kaikenlainen lapsen viesteihin empaattisesti ja hyväksyvästi vastaaminen, niin luo just sitä pohjaa lapsen itsekunnioitukselle ja yhteyden kokemiselle. Eli lapsi voi kokea, että hän on arvokas kaikki ne tunteineen. Ja tietysti se vuorovaikutuksen laatu, missä lapsi vanhempansa kanssa elää, niin se on keskeinen lapsen kokonaisvaltaiselle kehitykselle. Eli sillä on ihan ratkaiseva rooli, miten lapsen tunne-elämä kehittyy, miten lapsen kognitiivinen kehitys menee eteenpäin ja miten lapsen sosiaalinen kehitys myös menee eteenpäin. Ja ne asiat, mikä tämmöiseen kannustavaan kasvatukseen, kannustavaan vuorovaikutukseen aina sisältyy, niin siellä on tärkeä pohja just tämä tämmöinen tunnepohjainen vuorovaikutus. Ja sitten on tärkeää, että siellä on myös tämmöinen merkityksiä luova vuorovaikutus, joka tarkoittaa sitä, että lapsen kanssa yhdessä sanotetaan sitä arkea ja rikastutetaan sitä arkea ja opetellaan sitä arkea yhdessä. Ja sitten on ajatus, että kun tämä tunnepohjainen vuorovaikutus on hyvin vankalla pohjalla
ja siellä on myös paljon tätä tämmöistä merkityksiä luovaa vuorovaikutusta, niin tämä tämmöinen säätelevän, eli just tämä tämmöinen rajoja laittava vuorovaikutuksen osuus on aika pieni. Eli yleensä silloin, kun lapset kokee, että vanhemmat on läsnä ja he on hyväksyttyjä, niin silloin lapset yleensä myös hakee niitä rajoja vähemmän ja tarvitaan silloin vähemmän sitä sellaista säätelevää ja ohjaavaa yhteyttä lapsen kanssa. Ja käytännössähän se tunnepohjainen vuorovaikutus on sitä, että osoitetaan, että sä pidät lapsesta ja lapsen kanssa on mukava ja hauska olla. Lapsi tuottaa iloa siihen arkeen ja oikeasti se semmoinen olemisen tapa on hyvin, hyvin myönteinen ja se vaatii myös sitä, että lapsi pystytään näkemään hyvin niin kuin myönteisellä tavalla. Ja tunnepohjainen vuorovaikutus on myös sitä, että lapsi voi kokea sitä, että kun lapsi tekee aloitteen, niin se vanhempi vastaa siihen ja lapsi saa sen kokemuksen siitä, että vanhempi on kiinnostunut, mitä lapsi tekee. Ja sehän edistää lapsen kehitystä, kun lapsi pystyy siinä arjessaan toteuttamaan omia aloitteitaan ja hän saa vanhemmalta sitä hyväksyntää siihen, että se mitä lapsi opettelee on oikein ja myönteistä. Ja tietysti se myönteisyys tarttuu myös siihen lapsen olotilaan, eli me tiedetään, että tunteet tarttuu ja silloin kun lapsi saa kokea sitä läheistä ja myönteistä vuorovaikutusta, niin myös se lapsen halu oppia ja kuulua tehdä yhdessä niitä asioita vanhemman kanssa lisääntyy ja se tarve pakottaa lasta tottelemaan vähenee. Eli jotenkin se semmoinen kokonaisvaltaisen kannustuksen ja tunnustuksen antaminen lapselle on tärkeää, jolloin sitä lapsen mitätöintiä ja aliarvioimista on hyvin vähän siinä arjessa. Ja sitten ihan muutama sana tästä merkityksiä luovasta vuorovaikutuksesta. Eli se on sitä sellaista ehkä kouluoppimista rakentavaa vuorovaikutusta, eli siinä luodaan pohjaa sen lapsen sosiaaliselle kehitykselle, kielelliselle kehitykselle ja kognitiiviselle kehitykselle. Eli se on sitä, kun lapsi aikuinen tutkii oikeastaan yhdessä maailmaa. Eli sitä maailmaa koetaan ja tutkitaan yhdessä, löydetään niitä yhteisiä kiinnostuksen kohteita. Vanhempi selittää maailmaa, mitä maailmassa tapahtuu ja rikastuttaa sitä kertomalla tarinoita esimerkiksi omasta lapsuudestaan ja omasta elämästään. Eli se voi olla sitä esimerkiksi, että lapsi osoittaa palloa, se esine nimetään, että siinä on pallo, se pallo on pyöreä, se on punainen. Sitä palloa voi pomputtaa, sitä palloa voi vierittää. Siinä voi ehkä kertoa, että kun mä olin lapsi, niin mä sain lahjaksella sen pallon ja mä aina leikin sillä mun äidin kanssa ja me vieriteltiin sitä palloa. Eli jotenkin kuvataan, minkälaisia ne asiat on ja mitä niillä voi tehdä ja ehkä myös, että minkälaisia hyviä kokemuksia ja muistoja liittyy erilaisiin tilanteisiin ja tapahtumiin. Ja esimerkiksi me tiedetään, että ne semmoiset muistot ja muistikuvat vaatii sen, että siellä taustalla on tämmöinen tunnepohjainen hyvä vuorovaikutus, jolloin ne semmoiset muistot tallentuu mieleen ja jättävät muistijäljen, jota sitten voi myöhemmin muistella kokeneensa. Sitten vielä puhuisin tästä säätelevästä vuorovaikutuksesta. Eli voidaan ajatella, että se säätelevä vuorovaikutus on tosissaan sit se semmoinen vähän jäävuoren huipulla oleva vuorovaikutuksen taso. Eli jos sitä tunnepohjasta ja merkityksiä antavaa vuorovaikutusta on paljon, niin tätä tämmöistä tukea ja ohjausta säätelevää vuorovaikutusta tarvitaan vähemmän. Mutta se on myös semmoinen tärkeä osa siinä kasvussa ja kehityksessä, koska lastenhan täytyy myös oppia säätelemään omia tunnetilojaan. Eli se
säätelevä vuorovaikutus pitää sisällään tämän tämmöisen tunteita säätelevän osan ja sitten ihan sitä käyttäytymistä toimintaa säätelevän osan. Eli vuorovaikutuksen säätelyn opetteluhan lähtee siitä, että vanhempi ensin itse tunnistaa oman tunteensa ja sen jälkeen lapsensa tunteensa. Ja vanhempi auttaa lasta sanottamaan sen tunteen, mikä lapsella on sillä hetkellä menossa. Ja sitä tunnetta voi myös vahvistaa sillä tavoin, että aikuinen viestii sitä tunnetta myös ei-kielellisesti. Eli se on ihan sitä, että jos lapsi on surullinen, niin vanhempi voi todeta, että joo, äiti näkee nyt, että sä oot surullinen. Eli ne vanhemman ilmeet ja eleet myös vahvistaa sitä tunteen kokemista. Sitten on myös tärkeää, että sitä lapsen tunnetta voidaan myös muuttaa. Eli jos lapsi on hyvin kiukkuinen, voidaan todeta, että joo, nyt mä näen, että sua suututtaa tosi paljon. Mutta sitten voidaan lähteä ikään kuin rauhoittamaan sillä omalla puhumisen tavalla, tyynytellen sitä lapsen tunnetilaa. Ja meidän täytyisi aina muistaa, että alle kouluikäisen lasten on vaikea vielä säädellä niitä omia hankalia tunnetilojaan ilman aikuisen apua. Eli lapsi tarvitsee siihen yleensä aina aikuisen sitten avukseen. Eli lasta ei ole koskaan hyvä jättää hankalissa tunteissa yksin, esimerkiksi laittamaan sinne omaan huoneeseen miettimään näitä asioita. Ja myös myöhemmin elämässä niin vanhemman tukitunnesäätelyssä on tarpeen, että esimerkiksi silloin, kun lapsi kokee menetyksiä tai pelottavia tilanteita ja voimakkaita tunteita, myös myönteisiä tunteita, niin se säätelyapu on aina paikallaan. Ja vanhempihan on sitten aina se roolimalli, joka tarjoaa lapselle sen mallin, miten hankalissa tilanteissa pärjätään. Eli siltä kannalta on tärkeää, että aikuinen ei pelkäisi lapsen aggressiota, aikuinen ei vastaisi siihen lapsen kiukkuun kiukulla ja myös se, että aikuinen jaksaisi valaa uskoa siihen, että lopulta asiat sujuu ja onnistuu. Eli tuoda sitä semmoista turvaa ja jatkuvuutta myös silloin, kun on hankalaa. Eli jotenkin se kasvatuksessa, että vanhempina ei sanottaisikaan lapselle toistuvasti ei, vaan osattaisi ohjata lasta sellaisella positiivisella, myönteisellä tavalla ja myös näyttämällä mallia itse, miten hankalista tunteista selvitään eteenpäin. Ja sitten tietysti nämä rajat, jotka meitä vanhempia aina mietityttää, niin rajohan aina tarvitaan. Hänen rajattua turvallisuutta ja myös lapselle kokemus siitä, että lapsen ei tarvitse eikä tule päättää kaikista asioista on hyvin tärkeää. Ja rajathan on monesti, ne on niitä rutiineita. Eli ne helpottaa meidän arkea ja jättää energiaa sille muulle, kun ei tarvitse miettiä aina sitä, että missä kohti mun tulee mennä ja mitä mä saan ja mitä mä voin. Eli lapselle rakentuu semmoinen turvallinen olo, että hän tietää ne seinät ja rajat, mitä vastaan puskea. Ja silloin tietysti, jos siinä rajojen asettumissa ei ole sitä semmoista hyväksyvyyttä ja rakkautta, niin se koetaan monesti pakottamisena. Ja tuossa aikaisemmin luennolla käytiinkin jo läpi, että nämä tämmöiset fyysisen ja henkisen väkivallan tavat kasvattaa, niin ne lisää sitä lapsen aggressiivisuutta ja etäännyttää lasta ja aikuista toisestaan. Eli lopuksi tämän luennon lopuksi mä haluaisin vielä vahvistaa sitä, että meidän aikuisten ja vanhempien asenteella on todellakin väliä. Eli se myönteinen vuorovaikutus on lapsen kasvun ja kehityksen kannalta ihan olennainen asia, koska siinä myönteisessä vuorovaikutuksessa lapsen yhteistyöhalu lisääntyy ja lasta ei tarvitse pakottaa tottelemaan. Ja ennen kaikkea se sellainen aikuisen hyväksyvä ja leikkisä, utelias, empaattinen asenne luo lasta kohtaan hyvin vahvan pohjan lapsen ja aikuisen väliselle suhteelle, joka kantaa sitten läpi elämän sinne lapsen myöhempiin vuosiin ja ihan sinne aikuisuuteen saakka. Mutta hyvä,
Kiitoksia tästä luennosta. Kuinka ristiriitaisessa tilassa on lapsi, jossa vain toinen vanhempi käyttää myönteistä vuorovaikutusta? Etävanhempi käyttää kasvatuksesta alistamista, uhkailua, kiristämistä ja lapsen persoonan arvostelua. Joo. No tietysti se on tosi tärkeää, että lapsi saa kokea sitä myönteistä vuorovaikutusta. Ja se on niin kuin hyvä merkki, jos hänellä on yksikin sellainen aikuinen, joka toimii tämmöisellä myönteisellä tavalla. Eli lapsi voi jotenkin johdonmukaisesti kokea sitä hyvää siinä ihmissuhteessa. Mutta totta kai sitten se sellainen kokemus, että toisen vanhemman luona säännöt on esimerkiksi hyvin erilaiset ja hän kokee sitten tällaisia haitallisia vuorovaikutuksen tapoja, niin se jättää kyllä lapsen persoonaan semmoisen ristiriitaisen ja hankalan olon. Eli lapsi ehkä kokee, että hän ei ole kaikkialla hyväksytty ja tuu ihan arvostetuksi omana itsenään. Ja lapsi saattaa silloin kokea sellaista epävarmuutta, että mikä on se oikea tapa olla. Ja se on tietysti semmoinen riski sille lapsen kehitykselle kaiken kaikkiaan. Eli tavallaan myös sit se, että lapsella voisi olla tila myös keskustella siitä hankalasta, mitä hän kokee turvallisen aikuisen kanssa, on tärkeää. Ja tietysti niin, että myöskään siihen ei sisältyisi sitä tämän toisen vanhemman arvostelua, vaan ehkä sen pohtimista, että miten lapsen sen semmoisen alistavankin kasvatuksen kokee ja yhdessä miettiä niitä keinoja sitten selvitä ja kasvattaa sitä itsetuntoa sitten tässä muussa ympäristössä, kasvuympäristössä, missä lapsi on. Et sehän tiedetään, että lapset kokee aina jossain määrin stressiä ihan kaikissa elämänsä, tai ei kaikissa, vaan elämänsä varrella, että ihan stressitöntä se elämä ei ole, mutta semmoinen johdonmukaisuus tietysti sitten tälle vanhemmalle, joka sitä arkea elää myönteisesti, niin on hyvin tärkeää. Kommentti. Yleensä myönteisyydellä pääsee tilanteesta yli, mutta joskus minusta on pakko myös lapselle näyttää rajat hiukan vihastumalla. Joo, tämä on sellainen asia, mistä on keskusteltu paljon. Eli mäkin olen yleensä todennut, että eihän lapsi rikki mene, jos vanhempi joskus suuttuu lapselle. Mutta jos alkaa tuntua siltä, että se arki on semmoista suuttumuksen värittämää ja se suuttumus nousee hyvin helposti, niin silloin olisi vanhempana ehkä hyvä miettiä, että et kuinka kuormittunut vanhempi on itse ja miten niistä tilanteista voisi päästä läpi myönteisemmin. Ehkä sanoisin tähän näin, että lapsi ei tarvitse sitä suuttumusta oppiakseen tekemään asioita, vaan yleensä se semmoinen myönteinen tapa on lapsen kannalta se parempi tapa, mutta että sitten me ollaan myös ihmisiä ja tavallaan myös se, että jos pelätään sitä suuttumista ihan kauheasti, niin se saattaa myös niin kuin vanhemmalle muodostua semmoiseksi lukoksi, mutta että siinäkin suuttumuksessa se miettiminen, että miten lapsen kannalta, kuinka pelottavaksi vanhempi muuttuu, on olennaista. Ja myös sit se, että jos on tullut tilanne, että on suuttunut, niin voisi palata sit siihen vuorovaikutukseen lapsen kanssa ja korjata sen niin, että lapsi saisi myös sen kokemuksen, että hän on hyväksytty ja vanhempi edelleen kokee lapsen arvokkaana ja hyvänä.